Tässä on Serbian kaikki sipsi. Serbiassa kulutetaan todella paljon perunalastua. Jokainen serbialainen kuluttaa vuodessa ainakin 3 perunalastua. Sen takia mä tuun testaamaan nää kaikki. You want to taste some chips? I got some chips here. You want to taste? Hän ei halunnut, häntä ei kiinnostaa, mutta lähdetään kokeilemaan ekan, mikä tarttuu käteen. Chipsi. Rebrastisat. Vähän on ehkä pahvisen makune. Ei oikein maistu edes suola. 15/100. You want some chips? Want some chips? Chipsi, rebrasti salt. Mikä toi on? Tuo purkki jotain Mitä se on? Chipsi, domazinski, deble rezan rapuniki ukus. Saukus on kamaka. Härski, härski tuoksu. Kymmenen katsota. Ei jatko. No nyt on erikoinen. Chipsi mix. Bugles. Täällä on cheese, oregano ja ketchup. Tuoksu pizzalta. Muoto yksi on tällainen kartio. Näette mun mielestä Suomessa ei tehdä tällaisia kartioita. Jenkeissä mä joskus näin tällaisen kartion, mutta tätä ei mun mielestä Suomessa. Tää on nyt oregano. Sanotaan näin, että oregano ei kuulu sipsiin. Ainakaan tähän sipsiin. Sitten on täällä juustonaksi, täällä on ketchup. Miksi pitää laittaa ketchupia sipsiin? Ja vielä tällaiseen helkkari juustonaksuun. Ihan oikeesti, hei. Tää on cheese, tää voi toimia. Tää voi toimia, mulla on kova luotto. Tää on ihan hyvä. Tää on ihan hyvä. Jos pelkää tän juustopalloarvosta, niin tää voisi olla joku 70/100. Koko bussi arvosana 30/100. Sunrae, tomatoa ja basilia. Chipsy. Faktahan on se, että oven baked. Tää ei ole ikinä hyvä. Siitä vaan puuttuu se kaikki niinku sielu. Se katoo, kun sä laitat se sipsi sinne uuniin, niin se katoo se sielu. Kato nyt. Missä on tämän sielu? Missä on tämän sielu? Oho! Mä en olisi usko, että nää voi itse olla ihan hyvin. Ottais vielä toinen. Mausteet on hyvät. Voisin jopa ostaa. Mä en tähän mennessä yhtään uunispaistettu sipsiä syönyt, joka olisi ollut hyvä. Tää on oikeesti aika hyvä. Tätä sellainen 64/100. Patos Rolls. Hot pepper flavor. Mä en kyllä uskalla tätä yksin syödä. Tää näyttää niin hirveät. Hey, you wanna try some chips? I'm trying all the Serbian chips, as you can see. What? Mitä se sano? What did you call me? Do you want to try these chips? Want to try? Serbialaiset sedät, ketkä ei maista mun sipsejä 0/100. Čačanski, Čačanski chips. 27/100. Bomber paprika style. Tämä nyt ei nalleen nähnytkään. Mikä hitto tää on? Ei näytä nallelta. Ei maistu hyvältä. 18/100. Come and feature my show. Finland. Yeah, I'm trying all the Serbian chips. Oh my god, what is that? This one, trust me. Okay. This is like 9 from 10. Original krikko. How do you say it? Gritsko. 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 No, tää on niinku ranskalainen. You need to take a lot to have a more flavor. That's too lot. It's too much. Nah. I'm not the biggest fan. All right. 46/100. Seuraavaksi. Tykkää videosta, jos saa 43 tykkää. Tykkää videosta, jos saa 43 tykkää, tullaan tekemään 7 vuoden päästä. Maistaa kaikki Serbia virvoitusjuomat. Pizza. 28/100. Doritos Nacho. Doritos toimii aina. 69/100. Original Nallet. Tietää, se on korsolainen punk rock -yhtye. You want to try some chips? Sorry. You can try. I cannot. Sorry. Enjoy you. For marketing. For chips. Yeah. Pionier and Čačak.
Yeah. Industry. Oh yeah. I didn't understand anything that you said, but yeah. Yeah, have a nice day. 42 kautta. Flips. Kritsko. Jumbo. Eikö mieluummin nuolisin joku spurku varpaa väliin, kun söisin näitä. 2/100. Oven baked. Jogurtti ja yrtit. Edelliset uunissa paistut oli oikeastaan aika jees. Tää on oikeesti hyvä. Serbias tietää, miten uunia käytetään. Tää on oikeesti, tää on 92/100. Tää on piru hyvä. Aika fresh. Chio. Sour cream onion. Chips. Sour cream onion, tää on klassikko. Videossa on enemmän pulujen jahtamista kuin sipsien maistelu. Sour cream onion, se on klassikko. Kaikki rakastaa sour cream onionia. Vähän ehkä tylsä. Maistetaan. 46/100. Chipsi, cheese, rinkuloita. Nyt on ainakin erikoinen muoto, jos se muuta. You wanna try these chips? Try. You like? Like? Yes. Okei. Maistuu juusto, maistuu tällainen maissitahna. Mä haluan yhden yli 50 antaa, kaikki alle 50, saattaa 54. Katsotaan. Oot kukurutsa, sä ukusom lutok ketchupa. Hot ketchup. Siitä voi saada joku iskurepliin. Mä en tiedä toimiksi Serbiassa. Sanoisin jopa 75/100. Hot ketchup, parempi kuin ketchup. Gio Intense Sour Cream Herbs Chips. Intense, mitä se tarkoittaa? Kyllä mä tiedän, mitä se tarkoittaa, mutta mitä se tarkoittaa hänen sipsien kontekstissa? Onko se sellainen, että se tarttuu mua kurkkuun ja kuristaa mua? 6/100. Ei ole mikään Intense. Mä olisin halunnut, että sieltä tulee joku serbialainen teurastaja ja syö mut. Se olisi ollut Intense. Eiks nää ketsupit nyt ole jo nähty ihan oikeesti? Kyllä on pieni tikku. Jaa. 37/100. Näitä mä oottan. Kettle cooked. Miten nää on pilannut kettle cookedi? Tämä tuntuu ihan pahvilta. Tässä ei suolaa. Mä halusin, että nää kettle cookedit olisi ollut hyviä. Yleensä nää on. Yleensä nää on todella hyviä. Ja vaan sen takia, että nää on kettle cooked, mä sanoin. 66/100. Patos nachos. Patos nachos. Se kuulostaa joltain tällaiselta veronkiertoravintolan nimeltä. Jos mä perustaisin sellaisen, se nimi olisi Patos nachos. Mitä mä annoin Doritoksen, koska nämä on paremmat kuin Doritokset. Mitä hittoa? 87/100. Ihan hyvin. Ai caramba, tchatchiki! Let me see your tchatchiki, your sykkivä stifado. I will show you my tchatchiki, if you show me your stifado. Show me your tchatchiki, I will show you my stifado. Tchatchiki. En olisi kuvitellut, että tchatchiki toimii, mutta 80/100. Chio, red paprika chips. Maistuu punainen, maistuu paprika. 44/100. Chipsi rebrasti chili. Ei kyllä ihan hirveesti chili maistu. Eikä maistu rebrasti. 26/100. Tässä oli kaikki Serbian sipsit. Tää oli paras. Tää oli huonoin. Nähdään ensi kerralla. Tässä minä näille sipsille tehdään. Want some chips?